No moro! Mulla olisi tämmönen video, että pystyykö oskiloskoopilla mittaamaan tasajännitettä? Lähtökohtaisesti sehän oli näin, että oli jo semmonen yksi video, missä mulla oli tässä on taajuusgeneraattori tai funktiogeneraattori, kumpi haluaa käyttää täällä. Eli tästä tuli ulos siis vaihtojännitettä. Ja tässäkin oli tuolla, että tästäkin sai ulos tasajännitettä, mutta se jotenkin niin kuin ei oikein sitten pelittänyt sillä se homma. Tai mä kuvittelin, että siitä saisi vähän ehkä enemmän sitten siinä ulos. Mutta tässä mulla sitten on tämmönen tämmönen pieni jännitelähde. Tästä lähtee 0–30 tuolla tasajännitettä. Ja sitten tossa 9 voltin peruspatteri. Et saisiko niinku niitä näkymään tässä skoopissa jotenkin? Tämä selviää nyt. No sehän oli näin, että tämmönen pikku patteri, mikä tässäkin sitten on, niin tämä oli plussa, tämä oli miinus. Ja sitten tossa, että täällä on plussa ja miinus, niin siinä on kyllä semmonen pikku pointti, että kyllähän se oli näin, että yleismittarilla pystyy mittaamaan nyt sitten, mä tiedän nyt sen jo, että saa niinku paremmin nämä sitten tasajännitteet mitattua, mutta millä tavalla sitä se näyttäisi tuossa skoopissa. Että semmonen. Noniin. No tämä vaatii tässä pieniä mittausjärjestelyjä ja mittajohtimia tässä. Niin mullahan oli jo tässä käytössä yksi toinen video, niin oli toi BNC-liitin tässä näin. Ja toispuolella on sitten tässä hauenleuat näin. Ja juuri tämä johto oli semmonen, että tämä punainen tässä, niin se on tämä BNC-liittimen tuolla toi signaalijohto. Eli tämä tikku, mikä tuossa sisällä on. Ja tämä musta tässä on tämä niinku ulkokuori. Eli vähän niinku miinus. No, tosta channel 1. Noin. Ja sitten mä tarvin nyt sitten tossa, kun nämä nyt sitten eivät mene suoraan tonne jännitelähteen liittimiin mitenkään, niin tarvii käyttää tämmöistä hommaa, että pistän tosta miinukseen ja plussaan sitten täältä nämä. Ja nämä mä kytken sitten noin hauenleukoihin tossa. Ja sitä kautta mä saan sitten tästä jännitteen tonne. Tämmöistä mittausta varten. Noin. Sitten tosta mä oon tämän säätänyt niin kuin nollaan valmiiksi. Tosta pistetään päälle näin. Näyttää 0 piste jotakin tossa. Skooppi päälle. Ja nyt tossa mulla on channel 1 tossa päällä. Ja se mennä sitä, että jos tossa kohtaa on näin, jos tossa palaa valo, niin silloin se mittaa siinä valmiina jotakin jo. Mutta tässä on semmonen niinku juttu näissä skoopeissa, että se ei oikeastaan aina tiedä, että missä kohtaa sitten se nolla niinku on. Ja tässä pitää nimittäin tehdä semmonen valinta tässä, että kyllähän tämä lähtökohtaisesti on näin, että se mittaa vaihtojännitettä ja haluaisi tehdä siitä semmoista kuvaa, on näin. Että jos tässä nyt laittaisi täältä niinku täydet, niin täällä ei välttämättä muutu mikään mihinkään päin. Noniin. Ja mä oon laittanut tähän viereen tossa, täällä on mulla yleismittari, tässä, yleismittari on tossa, näin. Ja sen mittajohdot ovat mulla tuolla kiinni, täällä, näin. Eli nyt tässä pitäisi sitten näyttää periaatteessa samaa lukua. Nyt tässä on 0, yleismittari näyttää 0,01 joku. Okei, ei ole mitään hätää, se on 0. Niin lähdetään tästä vääntämään taas sitten tosi jännitettä ylöspäin. Niin mitä käy? Okei, 3, 4. Miksi täällä ei tapahdu yhtään mitään? Ei tapahdu mitään. Ei pitäisikään tapahtua. Pistän tosta 5, 7. Ja tässä on 10. Okei, ei mitään. Elikkä jos meillä oli kysymys tasajännitteestä, niin
silloin se oli semmonen, että ajan muuttuessa se ei muutu. Että tässä pitäisi tulla semmonen niinku vaakaviiva tähän näin. Okei, tossa on 10 volttia näin. Niin tosta säätää sitten näin, että volts per diviä. Nyt sitten 5 volttia. Niin se pitäisi näyttää semmoista, että tossa 2 ruutua näin. Mutta ei näytä. Miksei? Ei näytä, koska nyt tämä mittaa sitten siinä toi vaihtojännitettä. Ja se aina laittaa sen niinku nollakohtaan sen omalla tavallaan sen vaihtojännitteen. Semmosen niinku sen nollakohdan siellä. Niin tosta mä tein näin. Ja tosta menu. Niin sen jutun nimi on coupling. Tuolla. Pain tossa päällä. Toi ja toi. Noniin. Miten kävi? Coupling. Siihen tuli toi tasajännitteen merkki. Tää näyttää tässä kohtaa hyvältä jo. Tosi hyvää. Niin me nähdään tässä semmonen asia. Että nyt se on tossa. Noin 10 volttia. Itse asiassa 10.2, 10.3, okei. Niin se varmaan on just sitten se suunnilleen. Okei. Sitten tässä, että menu on off painiketta toi täällä, niin tosta mä saan ton veke. Ja niin, nyt mä tein tässä semmosen homman, että mä haluan sen kyllä ihan täsmälleen tohon, mikä toi jo, 10. Se on vähän yli. Nyt tossa jännitelähteessä oli tämä fine juttu. Eli se mikä tää hieno säätää tämä, niin tosta mä teen näin, että 10.2, 10.1 ja 10. Mä näen muuten sellaista tosta sen myöskin. 10.0. Ei vois kyllä enää tarkempi olla. Mitäs täällä kävi? No siinä kävi semmonen asia, että kyllä se on tossa 10. Se on näin tuolla. Ehkä inan yli, mutta idea on se tämä. Noniin. Elikkä tässä opimme taas sen asian, että ajan muuttuessa tasajännite ei muutu. Se on tämmöinen suora viiva, mikä on näin tuolla. Ja sitten tosta mä pistän se vaikka johonkin nyt pienempään arvoon täältä, reilusti pienempään, vaikka johonkin 1.8 volttia, 1.6 volttia. Pistään tuolta se 1. Mä muuten tuosta voin näyttää sen 1. Niin tosta hienosäätöä 1.60, jos sais. Tää on vähän tämmönen ärhäkkä tässä kohtaa. Mä en pian. Noin. Niin nyt mä haluan sitten tehdä semmosen homman, että mä tästä haluan niinku zoomata sitä asiaa. No sehän oli näin tässäkin, että tossa volts per div päällä. Se on 5 volttia per ruutu. Se pitää laittaa pienemmäksi. Niin, okei, 2 volttia per ruutu. Joo. Voi laittaa ihan vielä pienemmäksi. 1 voltti per ruutu. Niin tossa näyttää 1 voltti per ruutu. Ja vähän yli se. Niin sitten tuolta pistää 0,5 volttia per ruutu. Niin tossa sitten näin, että 0,5. 1, 1.5 ja vähän yli. Näin. Niin, kyllähän se nyt on näin, että tällä kyllä sai sen lukeman esille. Ja tuleepa musta häiriötäkin vielä jostakin tästä. En tiedä mistä tämä hässäkkä tuolla. Niin ei tämä kyllä hirveän hyvin ehkä sovellu tämmöisen perustasajännitteen mittaamiseen. Niin, jos tässä laittaa se vielä isommaksi nyt sit näin uudelleen, pistän täällä johonkin. Tuli 15 volttia, tässä oli suurin piirtein 15 volttia. Eli nyt se meni näillä asetuksilla. Meni tuolla, pitää pistää se meni tonne jonnekin kilometrin vähän ylöspäin. Volts per div sitten toiseen suuntaan. 1 volttia, 2, 5 volttia per ruutu. Noin, tossa näkyy 50-15 on näin. Elikkä jos meillä olisi ollut semmonen vaihtojännite,
mikä olisi ollut niinku lähtökohtaisesti 15 voltin kohdalla ja siinä pyörinyt sitten 5 volttia ylös ja alas. Eli semmonen sinijännite, että tosta lähtee huippuarvo on 20, 15 on tossa ja sitten tossa, että 10 on niinku sen minimi. Niin sitten tämä toiminta täällä oli se, tämä coupling juttu, niin jos se on tommonen, niin se muuttaa sen sieltä alaspäin. Eli se miinustaa sieltä sen tasajännitekomponentin. Se komponentti-sana ei ole mitään tekemistä minkään Electroringan pikkukomponenttien kanssa, vaan silloin olisi kysymys siitä, että olisi summattu tasajännite plus vaihtojännite. Niin sit se tässä kohtaa miinustaa sen tasajännitteen sieltä. Otan tosta sen couplingin pois, tasajännitteen. Olisi tossa. Ja tämä homma niin toimisi näin tuolla. Sitten tästä pistänpä tuolta pienemmäksi näin. Tuolla pistän sen näin. Nyt se menee nollaan. Ja se tossa laskeutuu. Ehkäpä tässä on niinku semmonen juttu, että tämä positio mikä tässäkin, no kun se menee siihen nollaan, että eihän tämä välttämättä tiedä tämä oskilloskooppi, että se välttämättä aina ei tiedä sitä, että mikä se meidän niinku nollakohta tai nollapotentiaali sitten on. Et sen takia tällä position tämmöisellä pystyy pistämään sen tohon niinku, niinku nolla. Nyt se olisi tossa niinku melkein nolla. Ja se kuva tossa olisi miinus 200 millivolttia tuolla. Okei. No, mulla oli tässä se toinen mittausjärjestely, eli se pikku patteri mikä siinä sitten oli. Että saiskohan niinku siitä sitten ulos jonkun jännitteen. Se on tässä 9 voltin patteri. Se pitäisi nousta sitten tuohon 9 volttia, tai siis tuohon vähän, jos täällä niin 5 volttia per ruutu, niin vähän vajaa 2 ruutua. Miten käy? Mä pistän taas tämän ton pois päältä tosta ja irroitan tästä sen mittausjärjestely mikä mulla täällä oli. Noin. Ja nyt mulla jäi sitten tästä mä näin. Ja laitan tosta nyt sitten kiinni tällä tavalla, että toi tohon plussaan ja toi tohon miin. Joo, kato, tuli. Jos vielä sais sillä, että se pysyisi se patteri tossa, ettei lähde tosta karkaamaan. Kyllä, se on tossa. Se on näin. Näyttää tossa olevan niin 5 volttia per ruutu. Jos tästä laittaa muuta sen tohon, niinpä se menee tonne yli, ei voi, se on tossa. Eli eihän tällä nyt sitten kauhean hyvin tosta voinut katsoa, että miten monta volttia se nyt sit on. Et joku tämmönen, niin, semmonen oskilloskooppi, missä pystyisi zoomailemaan jollakin tavalla tästä tänne hienosti, niin voisi katsoa sen, mutta en mä tiedä mahtaako semmoisin olla. Voi olla, että onkin, mutta tässä näin, että voisi katsoa, että okei, siinä on 10 volttia näiden johtojen välillä, okei, mutta se on oikeasti 9 volttia. Okei. Sitten mä teen vaikka semmoisen homman, että jos mä saisin mitattua nyt sitten tämän, nyt sitten myös näillä, niin, mikä toi on, tämä yleismittarin mittapäillä, nyt lähti toi irti tuolta ja toi on tasajännitealueella. Mä mittaan tosta. Toivottavasti mikä tossa ei tipu. Paljon se on? 9,57. Okei. Että kyllähän tämä nyt sitten antoi sitten tossa meidän tarkemman luvun. Mutta tuli mieleen semmonen asia, että mihin toi, kertokas mulle siellä hyvät ystävät, että jos mä laitan tässä näin, mä pistän tässä noi piuhat toisinpäin, niin mihin toi viiva menee? Käsi ylös nyt. Siinä siellä se menee alaspäin. Yhtä paljon tonne. Ne on taas nyt toisinpäin tuolla. Plussa oli miinuksessa, miinus plussassa. Ja tuo nähdään toi, että se meni tonne niin kuin peilikuva alaspäin. Miinus jotakin, miinus 9 piste jotakin vähän vajaa volttia. On tossa, näin. Ja sama juttu oli siinä, että jos sit sä mittaat tästä yleismittarilla tästä niin
miinus plussaan ja plussa miinukseen. Niin nyt se näyttää tuossa miinus 9,5. Jaha. Jännite kasvoi 0,01 volttia. Ehkäpä johtuu siitä, että kun tässä sitä batteri tässä lämmittelee näin, niin tuossa se ehkä sitten hieman lämpeää. No, ei jos tuossa laittaa sen tuohon taas tällainen niinku, mikä se oikein päin tähän, niin näyttää tuossa sitten, että 9,58. Et semmonen.